on suluissa. Tää ohjelma on niinku silleen reality, silleen niinku, että seurataan niinku mun elämää. Että oli niinku silleen esiteltiin niinku, että vähän niinku Kardashianit tai niinku tempparit, mut ettei yhtä niinku pinnallisia juttuja. Eli meillä on niinku joka jaksossa niinku semmonen oma teema ja niitä on tosi erilaisia. Ja sitten meillä on niinku, se jaksossa aina tulee niinku joku terapiaan, joku tunnettu ihminen. Hetkinen, täällä on kyllä aika paljon painetta. Onko sun korvassa nuotti? On. Joo, kadilla se tulee pois sieltä, mutta kyllä mä saan sen takaisin. Joo. Niin mä oon nähnyt sun äitin kuvia, että hän näyttää kyllä tosi nuorelta. Mut niin, kyllä mäkin... ei se oikeesti oo, kun siinä roikkuu kaikkea, siinä on silmäpussit. Kun tää terapia on niinku loppunut ihan just, mä kerron vielä teille presetit. Päivän postissa me vastataan niinku katsojen kysymyksiä ja näytetään niiden lähetämiä hienoja piirustuksia, mitkä on tullut joko meidän postilaatikkoon tai somea. Jaana Kristiina Facebookissa kysyy, osaatko lintujen kieltä? Osaan. Tuohipöllö. Sinivaris. Kiukka. Sitten puuhahetkessä me tehdään sellaisia kaikki jänniä juttuja, mitä voi tehdä niin kuin jokainen siitä omassa kodissa, niin kuin niistä tavaroista, mitä kotona löytyy. Tai sitten meillä voi olla joku jumppa. Eli tänään me tehdään lukulasit silmälaseilla. Hipsuta. Tänne tulee. Tänne paa. Ja sitten kastellaan. Ei kyllä pelota enää yhtään. Ja sitten Tanupallon omat uutiset, ne on semmoset niinku hyvemmät uutiset kuin niinku oikeat uutiset. Sää on tänään poikkeuksellisen hyvä. Vettä sataa vaan 0,5 litraa. Ja äiti sanoi, että tuulessa voi lennättää leijaa, mutta että isi lennättelee leijoja aina sohvalla koko ajan. Ilmakulttuuri ei ole mitään ja missään ei ole ketään. Ihminen tarvii värejä ja tansseja ja ääniä. Tanhupallon oma ohjelma. Lauantaisin 7:30 11. syyskuuta alkaen MTV3:lla ja MTV-palvelussa.